Olen makahtamassa, että miltä tämä näyttää, tämä hietikkoharjulta. Pölinä on mitä melkoisin. Tämmöstä kuivaa, mitä tämä on, silttiä hiessä, hiettaa, mitä se onkaan. Kävelee, niin nousee semmonen pölypilvi perässä. Ei jostain, kun se tuo ikkuna käytetään. Vauhti on 10 kilometriä tunnissa. Pannaan veräjä kiinni. Poronkantturoutu täällä on kävellä. Oho, kauheattari on pehmeä. Pehmeä tämä hiekka. No, kohden laittaa tuota. Faksi. Annapa off-roadi. Sitten laitetaan tuota nelsku päälle ja siitä kaikki lukot ja teliä vähän ilmaa ja... Menee. Ei tämä menee vaan huonommaksi tämä... Tämä maa-aines. On monta päivää ollut kuivan. Kuivaa, niin tämä on vielä huonompi kuin maanantaina. Tiedätkö tiistaa? No. Niistä sanotaan, että yrittänyttä ei laiteta. Poronkantturat tällä makkaa. Hietikolla. Hyi kaikkea, mikä pöli. On se nosturin koppi sisältä sen näkynyt. Täältä on käyty joku kuorma hakemassa. Mä tein tänne ite lenkkitien, tai en tehnyt, mutta nakkeli oksia pois. Oli niin työläs kääntää tuossa silloin eka kuormalla tuossa hietikossa, että ei se helvetti kun jäkälti vain. Linkuttelin, niin minä ottanut totta se tämä kunttapolku täällä kestää. Kävin nakkelemassa oksat helvettiin tuosta. Niin. Tästä on melko lailla kiertää nyt ympäri. Niin no ei tällä kukka oo käynyt, kun minä itehän tänne oon helvetti keula eilä ajanut tänne. Joo. Näytti kun oli yli noiden omien jälkien renkaajille. Mutta kuka täällä on käynyt ajelemassa? Itehän minä täällä olin. Ei kyllä enää mitään, missä se on tuo pinon nokka.
Tyhjää tätä polkkeja, kun ei se asetu siitä. Siitä sen mihinkään. Siitä lyhyen pari nippua kyytti. Minäpä nakkaan tuonne ulos tämän kameran loisen. Hanskathan ei jää tietenkin tuonne tarttumaan jässeen. Pölyä. Pölyä vai? Täällä panna tuo ovihin ravolle, niin vähän kiertää tuo ilmasto täällä. Vähän kiertää tuo ilmasto. Vaaka ei taas jostain kumman, se onpa yllätys yhtään, se on poikki. Yhteys on poikki. No, sen en näkee, kun se tikuuttaa, että mitä se painaa. Minä se luulen, että ei maha. Maha on hirmusia painella nämä puu. Harvennuspuuta tuosta enskaha, ei tämä enska harvennusta ihan ole. Harvennus kuitenkin. Elää huu. Kohtuu suoraan laittaa nuo tuohon autoon, että ei ole tuota kovin ristirankkelissa nuo puut. Hiastaa melko paljon tuohon kärryyn siirtämiseen. Jos ne on kovin sekin isokin. No siellä on joku. Joku törsettää. Aika pitkää on tämä. Vaikka tuota, tästä on pikkutukkikin otettu. Ihmeen pitkäksi osaan, että mä sullin tehty. Tää on laijasta oli irti. Menikö se tuu meni? Tapa kärryy, niin ei tarvitse tuota. Ristiin näitä nostella tähän. Sattui tämä auto vähän huonolle kantimille tähän. Thank you.
No, äläpä kovin lähde pyörimään. Tahtaa olla, kun ne tuota pyörii tuolta aukaseen kooran. Ne on sitten poikittain tuolla kuormatilassa nuo puut. No, kun siitä leimapuita taaksepäin. Onpahan varmasti niitäkin. Vaan niitäkin sitten kyytissä. Tekis mieli hitistellä kunnon laijat, mutta se on sitten taas, jos se sattuu, että se pysähtyykin tuohon hietikkoon, niin vituttaa se alakas satana purkamaan. Raadollisen paljon on tympäsen sen mukaan. Mä luulen, että näistä mahtaa saada tonnit kun nostelee. Oliko sillä joku tuota törsäke tuo? Ei näin. Tippuko se sieltä pois? Ei sillä kyllä näe. Teillä saa siitä, että ei lähtisi hirveästi sammaleita matkaan. En kerennyt sanoa, että tuo se tipahtaa tuosta. Tykkästäpä siitä. Katsotaan mikä juurakko oli tuolla puussakin. Mennä. Katto spoilerin pää. Pistellään mä siitä autoon vähän. Ei lähde tuosta pinoa pyörimään tuosta. Oi saatana, se tuli matkassa yksi. On pitkiä sulle, herranen aatto. Näytti tuossa pinossa, että nämä ei ole kuin 4-metrisiä. Tämä on ihan oikean mittaista puuta. No, meneepä nyt poikki.
No. Toiselle puolen kanssa. Puiskautus kouralli. Tuossa räläkättää tuo tuuletusräppänä tuossa olemassa. Tuossa on tulla lisää saraanalla tuossa tai tuommoisella topparilla. Tää on mikään tuulisalapako se on tullut. Pannaan lukko. Syvälle tuonne maapallon tuon kouran. Siihen ne pyörii vähän niinku itseks. Mikä siinä on tuossa vaakassa, kun väli on kunnossa, mutta se välillä katkoo tuota yhteyttä. Välillä se ei näytä yhtään tuota painoja ja nyt se taas näytti painoja. Auttaako olla lastaamaan, niin se ei näyttänyt ollenkaan painoja. Välillä näyttää sitten 1100 kilosia semmosia. No semmosia ne varmaan on, niin ne täyden koiran ottaa. Tonni huuden. Mä luulen, että ei hirmu kaukana oo tuota täydestä painosta tuo takaa, niin pitää käydä melkein kahta. Melkein kahtomassa, niin ei tuota tuu ylläri pylläri. Ehkä se nyt voi olla tosi, että se on. Onko tuo mukaan noin kevyttä 14 tonnia tuo mitta? En minä kyllä jaksa uskoa. No minä lyön taatteeseen, en näkee tuossa. Tuossako tuota. Ajelleen tuu. No. Menepä siihen oikealle puolelle. Tolo. Reilu 15 tonnia. Tämä on painava koura. No, lähdepä irti. Lappus. Oikaa. Nyt siinä on se, tuli 1400 näytti tuolle. Se voi pimittää aika lailla paikkaa. No, mikä oksa siellä on? Kuusen lakkus tuolla. Thank you.
Tulee ne kyllä vähän harjaa, mutta minkä sille voi. Mä en tiedä, niin joutuu tuolla tien varressa puottamaan vähemmäksi tuosta. Oho, nyt se on töröittää tuolla tuolla. Seinäs. Menneekö se sisemmäs? Ei. Purkamaan tietysti vähemmäksi kuin tuota. Tää ajat tuota oman kylän kautta, että tulee niin kauhean, josta mä pitää oikeesti näin täytteen laittaa. Sovi tuota Morajärvestä sillä on. Väärälle puolen taloon. Muuten on hyvin asettunut. Se on tuossa vaan tuossa sähkölinjan alla. Tai tuossa tuo harju, niin se on sähkölinja kulkee tuossa. Mikä se on tuommoinen, missä kolme lankaa vierekkään menee? Onko noin vähän 60 kilovolttia, kun se on tuo pienempi linja. Ja sitten se tuossa keskellä kulkee 110 linja, niin se tuolla tuolla tien kuppeessa tulee tuo 110 linja niin lähelle tohtia, kun sinne alkaa perkele purkamaan, jos se tuota sähtyy. Sehän tässä niinkö on tuota se jännitys monumentti. Toisella puolella on sitten semmonen kauhea metikkö, että sinne ei pysty purkamaan. Jos se pysähtyy, niin se on voi sanoa, että se on kärry on enemmän kuin puolet purettavaa tuosta. Että se lähtee tuota, sopiiko se kääntymään tuossa. Kattokaapa setanosturin miehtus, miten kouralla painetaan puuta sisään. Laitahan. Tässä tuolta vielä ottaa tuommoinen siivouskourallinen. Siinä ei hirmu ero ollut tuossa, kun näytäks tämmöitä pikkutukkeja juontamalla otin kuorman kanssa, niin 3-metrisiä, niin melko lailla naputtelin kärryn visuuksiin ja auton nipun visuuksiin ja tuota, kerkesin ottaa. Yhdeksän puuta siinä taas siinä kourallisessa olla. Piti nostaa tuota autosta tuon kärryn nippu, että se tuli täytteen. Hirmuinen ero on tuossa pankkotilaa vuodessa, vaikka 9 senttiä on tuo sisälevyys eri. No joo, veräjät kiinni ja kamerat ja pelit ja vehkeet matka. Ovi visuusti kiinni, että se ei tuot mene pölyys. Tuohan se on vielä tuossa apu. Ei tämä hirveen raskaan tunto, niin tuo pätkä. Otetaan tämä kamera väliin. Kamera väliin tuosta. Lähdetään kokkeen. Tämä on aivan tämmöstä.
lähettävä tuota kojottamatta, miten se äijänkää. Mä otan pölyisen ja sammutetaan puhallinkin. Puhallinkin poo. Katsotaan mitä se näyttää nyt kun liikekannalla ollaan. Se on justiinsa 18 tonnia on tuo nippu, se meni ihan oikein. Ja mulla on autossa ja ne olisi saanut melkein tuohon autoon laittaa vähän enemmän. No, pitää ottaa seuraava nippu. Vähän reilumpi. Lukot on päällä ja kaikki. Tulee tuolla notkossa tuo pöly niin päälle, niin viisaa sammuttaa puhallin, niin ei tule niin mahdoton tänne sisään. Näkyykö se tuossa? Sieltä ei paljon kärryä näy tuolta. Näkyykö se tuossa kuvassa? Tämä on niinku konvoi-elokuvassa, kun ne pojat puotti sieltä oikotien kautta kiersivät ne. Tai ei ne kierrä kun oikotietä ajaa, mutta ajamassa oikotietä myöten, niin siinä se kans hieman pölisi. Kumiankka paahto. Keulilla makilla. Oliko se makki, se taisi olla se ahto. Mä laitan nyt tässä maanantaina Instastoriin pätkän, kun se pölisi. Nyt se näkyy hyvin tuo. Kuin se pölisi. Siellä ei näy kärryä, ei yhtä. Pikkusen talopannokat näkyy. Tämä se on jännä hiekko. Tämä on niinkö talavella laskis alas tätä mäkkiä siellä. Ei niinkö rengas pidä yhtä, nyt ei lähti keula sivuuttaa luistamaan. Kärry tulee, saatana, aikat kaattuu, miten nämä nyt näin kallista. Pannaan siitä kolmonen ja valmiiksi päälle. Kärry tuli hyvin, ketä ei tuu vastaan, noin. Nelonen tuosta päälle. Tönkkilukko vähän teli ja mennään vaan tuonne reunaan, siellä on vähän kovempaa. Hyvinhän se tuli. Tässä niin ei oikein oo tuota. Tässä on helvetin hyvä laana vettää tuohon suoraksi kärry tuohon pusikon yli. Vaanko ei oikein kehtä siinä mennee tuo 110 linja. On valtavaa pöly, voi herranen. Voi pyhä Sylvi ja kaksi muuta tytärtä. En kehtä, minä viimeksi juonsin tuolla, kun se on tuo muuntamo tuossa, muuntamo häkki, niin siihen häkin portin ettei vejin kärryä. Onneksi jätin vähän taimas siitä portilta, niin olipahan Vattenfallin miehet tullut siihen transporterille ja sitten oli tommonen henkilö nosti siinä perässä. Se oli just sopineet sitä Aisa eestä menemään siinä portin sisään. Tää melkein tuossa siinä menee toinen tie, se on vissiin. Onko se kelirikon aikaan laitettu siihen varmainen puu. Laitettu poikittaa, että ei saa ajaa tuonne, vaan minä mahaan siirrittää tuon. Siinä ei tuossa lankoja on. Siirrän tuon
puuhärdellin tuosta syrjään ja pukkaan kärryn tuohon, niin saapi rauhassa tuota. Ootellaan, että se menee tuon pölypilvi ohi. Tohti ove aukasta. Ei katso, se lähde poskaan. Valtava pöly. Se on niinku tuota takkaapäin. Takkaapäin tuota. Puhalta. Nyt se laskee. Mä oon puhalin päälle. Mä oon kuin sauna, saatana. Tuo niin tässä on murske. Se on varmaan kelirikon aikaan laitettu kiinni tämä. Minä en tiedä miksi se tuota... Miksi se on tämä ajokielossa sitten, vai onko se, että siinä on... Taitaa olla tässä tämä alempi lanka niin matala, että sopiiko siitä alta. Niin se voi olla, siksi se on ohjattu tuonne. Ajattu sitä. Sivulenkin kautta. Kun sinne oikein tänne mä pystyn jättämään tuohon, kun on tuommoinen savikko tuossa. Tohi oikeassa. Onkin pehmintä, siinä on joku kaivanto vielä. Se meikäläisen tuurilla niin tuota, painuu tuota maailman ääriin. Herkut, ei mä näe, että peruutetaan tuohon. Perkele, kun se kääntyy niin hittaasti tuo kärry. Nyt se menee toiselta puolen yli. No käänny nyt. Sattuuko se keskelle? Saapiko se niin tuota... Nätisti siihen, että saisi rinnalta lappaa tuota. Rinnalta lappaa tuo nipu, niin saatana paljon hittaampi tuota. Tästä just pyöräyttää suoraan tuohon. Totta, siellä on kaikki niin mitään. Tää käsin näkellä ketti. Sitähän sopii vielä ajaa. Ja kusettamaanhan se alkaa, kun lohko suhisee ja nyt alkoi ilma joustilla suhisemaan keulassa. Se on kyllä jännä reaktio tuo, että ketting... Tehtaalla mitassa käyt, niin ei mitään hätää, vaikka vessa on siinä vieressä. Vaan sitten kun tehtaan puolelle ajatellaan kettinkejä ottamaan, niin se kettingin kilinä, niin se kans alkaa kusettamaan. No niin, oikeastaanpa tuo muistiaikainen. Jaa, niin se on pumppu. Otetaan pumppu pois, niin saapii tuossa. Paineet pois tuosta pankosiirtoletkusta. Ne on, no ihan, niin, tuo on paine, tämä on palluupuolikon löys. Tää oli nyt palluupuolena tuo, tämä ei pyöri, tuo pyöri. Siitä tuota, paine pois, niin nyt pyöri. Oi. No siihen ja... Oi!
slangit ja kaapelit irti. Mä silloin joskus kellottelin sitä aikaa, kun mitä se, kuinka paljon se ottaa enempi kuin jos tälleen normiasennosta. Tää vientiautoihin, kun lappoo silloin Oulussa puita. Niin. Se oli aika iso ero siinä oli ajassa. Siellä oli kiviä tuolla takana. Tuohon se kestää varmaan. Niin, minä en hoksannut. Sanoinko minä siitä? Tuosta kun minä pinolta lähdin, niin minä jätin nosturin tuota. Panin niinkö oikealta puolelta kuorman päälle sen takia, kun tuohon sähkölinjan alle, kun jos se olisi sattunut, että se olisi pysähtynyt siihen, niin olisi saanut alkaa purkamaan siinä, niin, tai jos olisi joutunut alkaa purkamaan, niin olisi saanut suoraan metan puolelle kääntää puomin. Ei tarvi sieltä sähkölinjojen puolelta kääntää. Semmonen niinkö pikkunen. Mennään tästä. Pari kourallista ne vähän opetuttaa. Eri asennosta tuota laittaa mitä normaalisti. Tässä jo niinkö ottaa kuormasta, niin ottaa jo valmiiksi tuonne kumpaan reunaan on laittamassa, että on pitkät puut. Eli tämä puolihan tulee nyt niinkö tänne lähemmäs minua, niin siinä pitää olla pitkät puut. Tämä oma puolihan se on helpompi sen näkee, mutta tuo toinen puoli sitten, kun missä se on, niin puun pääsi. Sinnehän et näe, että onko siellä puut kaikki tolopan takana. Niin tässä ei nyt otan toiselle puolelle, niin katso, että siellä varmasti on pitkät täällä ulkoreunassa. Niin se ei tarvi kuin pyöräyttää vain. Semmoisia pikku niksejä. Niin on joka tietenkin ajaa puun aatto, niin tietää tuo, mutta joka ei ajaa ja kahtoo. Siitä taas niin mennään ulkoreunalle seuraava kourallinen, niin kestää laittaa. Nyt lähti etulaita vähän nousemaan, miksi? Noin. Ei niinkään tarvi, jos autossa on jo reuna niin toloppaa vasten puut ja siitä kun otat, niin se kyllä nyt yleensä sattuu, että ne pysyy silloin tolopalla puut. Siinä oli taas niin. Ulkolaijalla oli pitkiä.
Siellä on yksi tuolla vähän lyhyempi, pannaan tämä tähän. Ja se on tuolla tuo nyt tuo juurakka. Pannaan mä tuonne reunaan tämä koro, niin saapi tuo. Juurakon nyppästyä tuolta pohjasta. No. No eikö se siihen tarttu? No nyt se ainakin. Nyt se ainakin on pois siitä. No, väärä otetaan vaan toisesta päästä. Toisesta päästä ne saadaan vähän. Oh, nyt se tippu tuo pätkä, mitä minä äsken mainitsin. Tää oli tippu, ei kerennyt. Ja sinne pitäis saa tästä taakaan takaa tyviin ja saada tähän reen. Ei on niin huono pää tuolla. Eikö siinähän niitä on? No, miten se tuo nyt? Se meni vähän liian etten tuo koarallinen vaan meni. Olisiko siinä tasa vahva koaralli? Mutta siihen joutuu tuota ehkä jonkun korallisen lisään. No, tää nyt alkaa olla, että ei tuota toista reunaa nähdä kunnolla, niin alkaa niin pitämään tuota takaa laittaa nyt ylempänä tuolla. Niin näkee tuo. Näkee tuota, missä se on tolopannokka tuolla toisella lajalla. Että ne varmasti on kaikki niin tolopan takana nuo puut. Niin vähän painella ja noin. Etulaita jää pikkuhe ylös. Koukut kun olisi, niin pystyisi toiselta puolen tuolta urkkimaan koukut. Jääkö se tuota... Pitää tuoda siihen semmonen... kunnon ähkynippun. Huomiohan me ei jätetä ilman, että se remua ja rynksillä. Olisiko tuo niin hyvä tuuri, että sopisi tuossa aijalla kääntymättä? Ei. Ei tarvitse lähteä tuon asfalttitielekään ajaa. Mä en tiedä, olisiko se tietysti. Kävi niinkö Austin Powersissa. Jäi jummiin sen seinien väliin ja keltaisella miehistön kuljetusautolla. Peilistä näyttää, että on sillä tilaa, mutta kun sillä on vielä nosturi tulla takana. Tähän varmaan tulee uusi muuntamo. Totta ne ei ottaa tuulivoimaa. Suunnitteli. Miksi tuohon muuten olisi tuommoinen?
Tuossa samanlainen laanihan se on tuossa. Tuossa. Vielä nupin nipun kosaastosta. Tosiaan taiottu. Se on tuo semmonen... Toisaalta haluttais tuota... Kokkeella täydellä kuormalla. Se on jotenkin kova tuo pohja tuolla, mutta... Onko se sitten, että kun se täydellä kuormalla tulee ja se alkaa vejättämään, niin se tuo rengas sitten... Rengas tuota särkee sitten... Tuon pinnan ja se painuu siitä läpi. Täällä se menee purkkaakin, perruttaa ihan alas. Tässä menee, tuossa menee niin tuo pikkulinja, niin se menisi tuohon purkkaan, jos se pysähtyy. Panna nelonen päälle, se viitosella on viimeksi. Kyllä tähän on viime edellisellä kerralla. Niin niin raskasti nousi ylös, kun jäätyttiin. Tai piti löysätä niin paljon se jäkälti tuossa. Mikä pöly. Otetaan mä koivuja siitä. Lähteepähän nekin. Tahtoo olla, että ne ei ole ensimmäisenä lähtökelekassa. Tää kato ihan tuota... Polttaa savullinen tupakki. Savullinen tupakki ja kusitauko. Se on ihan normaali. Metässä sitten käy vaan kuseen. Joo, se nyt antaa, kun minä panin pienemmälle tuo 30 freimiä. Tuo kuvauksen, niin sehän nyt on puoli tuntia kuvannut. Vielä pinin perkeleesti muistikortilta tuota tilaa, kun kuvaa 60 freimillä, niin. Ne on 9 minuuttia 12 sekuntia. Kuvaa ja sitten se ottaa niinku uuden tuota satsi alkaa taas kuvaamaan 9 ja 12. Siinä mielessä vähän työlästy niitä tulee niitä klippejä sitten niin saatanan paljon ja ostan kerran perrutta enemmän. Että klippejä tulee sitten niin älyttömästi. Kauhea homma niitä sitten. Liitellä ja leikkaa. Helpompi pian yhtä pötköä. Yhtä pötköä on. Tarvitko sata väliltä vaan? Väliltä vaan ottaa pois mitä haluaa leikata pois. Eikö niin, sehän oli tuossa. Täällä vähän aikaisemmin ne katki varautti. Otetaan täältä perältä. Ei mitään paniikkia ole. No. Thank you.
mun painovia on. Hyvässä pinossa on. Nyt se painaa heti enempi kuin tuommoisia tyveksi. Joko se tippu sen vimpas, joo. Paljon noita oksia. Näette, että niitä ei ole niin paljon. Pannaan mä tuonne reunalle, niin jääpit on mennyt oksa tuonne kesken. On rapsakan kuuluisia koivuja. Oho, no niin, tietenkin se on. Haarikat leuan läpi. Siitä tuli tuommoinen niin sanottu takapotku. Ja eipä pannakaan reunaan, kun se kerran tuuhon asettui noin mukavasti. Tänne jää tuo oksa tuonne ulkopuolelle, vaan katkaistaan. Katkaistaan pohjaa, että se lähti kokonaan. Yeah, no.
alkoi värkkäämään. Tuossa se on semmonen mutkapuu, että otetaan pois. Se on kuitenkin justiinsa peilissä näkyy, ettei kärryn kulmia nää. Ja se ärsyttää suunnattomasti. Joskus kun kiireessä, että nakkaa kuorman hyvää puuta. Muuten tulee siisti kuorma, niin sitten on semmonen juuren niska on justiinsa peilin kohdalla. Täröttää tuosta talovan etupuolelta. Se sylettää suunnattomasti. Käytetäänpä irti tuota tolopasta ja heilautetaan noin, niin ne menee vähän paremmin. Miten nämä saa sillä, että sievästi menee kouluun? Ootko pitää lyödä poikki tuosta? Poikki tuo männin oksa. Menikö se väärälle puolen talouteen? Niin varmaan tuota pikku reikä jättää tuohon. Nipun takaa laittaa, niin saa puomi avaa. No siinähän on taas kotossa. Pannaanko me tuosta jo talovan nukkapuus? Jääkö se liian matalaksi? Päällimmäisenä tarkoituksena. Nyt oli liian iso kooralle. Ryskän etussa.
No, älä, eikö se ole tommonen kampiakselin mallinen tuo. Ei se voikka pysyä tuo. Mulla ryöstää sit tuon kolon tekeminen, että tää unohtui kokonaan. Ei kovin kovin oo noita tyviä tuossa puomin alla. Laskee puomin tuuhun, siitä ei nyt paljon tarvi ottaa, kun nyt siihen jää semmosia ohuita puita tuuhun. Tahtoo olla, kun ne tyvet jääpi tuohon takaan laittaa, niin se ei tuota paino. Paino tuo puo. Jäin tuota leviittää, mutta tuossa saattaa olla tuo. Reunaan. Laitan paljon noin pinsetti ottella kiinni. Pyssyykö se esiin? Pyssyä se, mutta kun se ei ole polovan takaa. No. No nyt se ainakin. Kyllä ne varmaan saapi alkaa luottaa. Kummipää siinä takalaita on olempana. Minä tuon vielä tuohon, niin ei jää tuota... Ei jää tuota törkeän näköiseksi. Jaa, miksi minä jalat nostin ilman? Ketingit vielä nostaa. Jääkö tämä liian taas? Pannaan eteenpäin. No.
Tämä se keppi luistaa tää. Keppi luistaa tuossa ressun lenkkien läpi. Totta se muuten yltää se etummanen kettingi. Pitää se yltää. No niin se on 1,5 sentistä kiinni, niinpä tietä. Ei sitä paljon tarvi liikkauttaa, niin me... No niin. Kouro on jäänyt semmoseen asentoon tuon, että ensimmäisessä keikautuksessa tipahtaa sieltä säikkää, että syvään tulee rinnasta läpi. No joo, nyt se tuli joulu. Oli se kärrymyyjä lähettänyt nostokoukkusysteemit. Koukuta sitten ne kumipesät. Ja sitten oli vielä nämä tolopasuojukset oli matkassa kanssa. Rösteris. Tärvien nopostot. Aina oli paikalla. Ei ollut sitä. Mulla sitä työkalua tuohon. Tässä saapii väjettyä tuon. Niin piti tehdä ite tuon. Onko se vielä lämmin? Ei. Tämä millä nostetaan tuo vastakappale, kun se on tuolla pankon sisässä se. Minne minä panin sen jengän. Jengapätkä. No. Joko se kerkisi kaa. Ovenko minä sen sisään? Eikö tuossa sen päällä? Kun se tämä tulee tuonne tolovasissa, niin sehän pitää saada täältä vejettyä tuohon, niin perkele kun mun on saipi. Tuo jää kamera. Kamerasysteemit kotiin. Minä tein ite tämän. Mulla on se kotona, mutta muistaakseni se oikea. Tehdään vaan mutkaa siitä, se ei karkkaa kokonaan. Niin. Tuo vaan pyöritetään tuo lätkä tuohon jengaan kiinni. Sitten vetään koko paketti tuonne läpi. Ja minä teen seuraavaan vaiheeseen. Elikkä noin. Se pyörätetään siihen kiinni ja... Alta vajetaan, niin se pitäisi tuota... No, missä se... Kääntyykö se väärin? Eikö se on punnella? Punnella tämä minun rautavanni. No niin, heti kun otti tuota toisen käden kaveriksi, niin saa homma pelit. Elikkä se on nyt siinä läpivejettynä tuon, niin se saapi tuota tuonne tuon alapuolelle. Elikkä siihen tulee koukku ja sitten se kumitutti. Minäpä laitan sen paikalle. Joo, elikkä näin. Ja ylhäällä on tuo kiila, minä vein vaan tuo rautalangan tuo koukun silmukan läpi. Ja että se pysyy kirjalle ja
Ei muuta kuin tuo alempi. Oh, ja se sormies. Ei muuta kuin alempi pultti vaan tonne jengalle ja pyöritellä se iholle ja sitten kun se on varmasti, että se on jengalla, niin ei muuta kuin tuolta pyörittelee tuon tämän kiilan pois. Ja sitten laittaa tämän oikean pultin siihen tilalle. Ei se sen kummempi homma. Minä yritän nuo muut tehdä, jos onnistuu. Onnistuu niin ilman, että... Eipä se onnistu, koska se tulee tämä levy. Se pitää sen takia ottaa kokonaan pois tuo. Tätä se lähtee tuolta se vastajenga pois. Mutta tämmönen systeemi tämä on tämä. Tämä. Kaikkihan nämä osaa tietysti nämä laittaa, mutta minä tiedän, onko moni nähnyt tätä. Tähän on ihan vasittu. Exceltä saapi semmosen kiilajenga tapintuu. Mulla on se, mutta minä en tiedä missä se on. Se on ihan oikein. Ja minä itse tekkiin tuosta. Onko tämä 80-millinen? Niin, 10-millinen se taitaa olla tuo jenga. Koska se oli joku 50 pultti, niin minä vaan leikkasin jengän osa irti ja rälläkällä hiioon tuon kiilan tuohon nokkaan ja tein porakoneella reijan siihen. Ei sen kummempi homma. No, minä palaan jatkamaan, niin pääsee ruokakauppaan. Minäpä laitan tämän vielä tämän ihan mikkilankaa uuden tämän. Veto jutska mulle. Olisiko tänne pihit? No, löytämään. Ihan vain tämmönen. Kiilamaan. Pankossa on, tolopassa on vähän isompi reikä. Onko se joku 12-millinen tuo reikä? Se tulee ihan sujona läpi tuosta. Tuo jenga. Ei tämän kummempi homma. Mikähän tuo osto reikä? 3 millinen. Semmonen. Niin siinä se on nyt paikallaan. Niin. Mitään muuta kuin tuo. Nyt se on siinä. Ei muuta kuin. Pulttireikkä. Ja milvaakella tietenkin, millä muulla. Mulla tässä on vääntömomentti pienellä, että se ei säre mitään jengä. Semmonen se oli se homma. Tästä vaan repiä sitten muovit helvettiin. Ei muuta kuin pino. No niin, nyt minä lähden sinne. Ei kun siis jatkan tuota laittamista, niin pääsee sinne ruokakauppaan. Niin ja tämä koukkuhomma sitten vielä kaiken lisäksi. Minä olen jättänyt aina sinne nokkaan, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7. Eli minä olen pannut tuohon niinkö vaikka 8 lenkki. Niin jääpä katsoa tämä löysä tänne nokkaan. Se on paljon helpompi laittaa niinkö sitten tuohon ylimääräiset, kun kiristäjän koukkuun, kun laitetaan kiinni. Niin on paljon helpompi tuon nokimmanen laittaa sinne. Ne ei tarvi alkaa siinä enää sitten puikkaamaan näin. Ja sitten jos varsinkin on pikalaukasimet niin kärryitä autorungossa, niin ehdottomasti kannattaa jättää tuo löysä tuonne nokkaan, niin se on helpompi laittaa siihen. Niin kuin mikä on esimerkiksi alukaarilla, että se on se koukku ja sitten on se salapa siinä. Niin helpompi se on laittaa tuohon, se, että jos koukku on tässä nokassa, niin ei tarvi alkaa puikkaamaan tuota yhtä tuolta välistä. Se saapi laittaa nokimaan sitä. Semmonen pikku tipsi.
No niin, eikä siinä äskeisessäkään videossa tullut vielä kaikki sanottua. Pikkusen sakkelilla. Lyvän läijään tuota jengan nokkaan, niin se ei tuota lähde itekseen pyörimään. Se saattaa, jos se kato tarttuu tuohon koukkuun tuo pultti kiinni ja ajan myötä, niin se niitä on mulle hinni on irron tippunut sakkeleita näistä koukusta, kun ei oo tuota jengaa lyöty läijään tuosta. Ei se tarvi paljon. Pari kevyttä iskoa tässä. Menee vähän läijään. Semmoinen. Nyt on. Ensimmäinen on paikalla. Ei joku loput.